Huomenta. Nyt sitten mitä mun piti sanoa niin. Eli huomenta ja nyt se alkaa viikko tästä käyntiä. Mä en saa suonut kahvia kohta tuntiin. Suonut kahvia kello on kohta 7. Ja kohta mä oon tunti sitten noussut ylös, mä oon tuntiin suonut kahvia. Että nyt on pakko ottaa kahvit ja nyt juodaan tästä ensiksi tää. Se on kylmää. Hyvä, että se on kylmää, mutta hitto on hirveen makusta. Hitto on hirveen makusta tämä. Jos tää nyt toimisi, tää on meikä sen yskän takia. Jos toi tohon rohisemaan yskään nyt auttais, kun yskittää. Ja sitten mä nappasin vielä varmuuden vuoksi tämmösi, jos tää aukaisi nuha, että mun nuhakin tarttuisi sitten. Pääsis vähän koittaa tätä juoksen hölkkäämistäkin. Ettei tarvitsisi puuskuttaa ja sitten ettei se ottaisi tuohon rintaan, kun lähtee juokseen, niin se ei ottaisi rintaan. Tämä on minun, eikä kenenkään muun. Näin. Mutta tämmöistä nyt mä suon kahvia, kun en oo suonut kahvia sitten moneen hetkeen, tuntiin vielä. Sitten niin, sitten mun pitää mennä sinne hakee se eti. Ostaan kaupasta etikkaa, että mä saan suon nää sitten puhtaaksi, että nää putsattais nää vehkeet, niin vois sitten vähän lähteä niitäkin kahvia rullaamaan ja keittelemään ja katselemaan, että tulisiko niistä hyvää kahvia, niin joo. Ja tänään olisi se kokkailupäiväkin sitten. Niin kuin lupasin. Sanoin, että kokkaillaan, mutta katsotaan sitten minkälaisesta tulee ja ei mekään sillä nyt tähän nopeeseen aamuun mitään muuta kuin oikein mukavaa päivää teille kaikille ja joo, tästä mennään eteenpäin ja tommosta ja sitten kaikki on sanonut, että tässä, että miksi mä tämmösen ostin, tämmösen paskan, että miksi tästä paskaa on tehty, että kelle tää on tarkoitettu tää Denverin tämä sportvehje, joka kuvanlaatu on ihan paska, niin kelle se on tarkoitettu, niin en tiedä yhtään, että kelle se on tarkoitettu, mutta tulipahan nyt tääkin testattua, kun näitä ei ilmatteeksi saa testata, että minkälainen kuvanlaatu tällaisessa on, niin et sä pääset testaamaan tällaista, jos et sä osta itsellesi, niin sä et näe testissä, että onko tämä minkälaista kuvanlaatua vai onko näissä se tietty palautusoikeus, mutta turha mennä ostelemaan ja testailemaan ja palauttelemaan. Ei siinä ole mitään järkeä. Mutta ei sitä sen enempää. Niin tämmöisellä nyt mennään eteenpäin. Jonkunlaisesti video tulee tällä ja sille ei vaan voi mitään, jos kuvanlaatu on perunaa tai paskaa. Niin sille mä en voi mitään, mutta ei sitä sen enempää. Niin mä yritän tästä. Saada tästä eteenpäin, että jos mun ääni on vähän tämmönen heikonlaatuinen, niin se johtuu tästä yskästä, että se meinaa viedä meikään sitä äänen pois kokonaan. Niin ei voi mitään, jos meikään se ääni on vähän tämmöisenä rusinana, niin sille mä en mahda mitään. Mutta eiköhän se tästä. Ja
tähän loppuun meidän Lokki kiittää ja kuittaa tähän, että hei hei ja hyvää päivän jatkoa, jos ei omat riitä.